Tämä video on mahdollistettu EA Game Changerin kautta, koska mä sain tämän lisäosan etukäteen, eli super iso kiitos EAlle. Moikka vaan kaikille, siis oh my god, uusi lisäosa. Tämä vaikuttaa aika mielenkiintoiselta. Alussa mä olin silleen, että mikä ihmeen lisäri tämä oikein on, mutta mä ajattelin, että mä teen tästä teille Let's Playn, joka alkaa luultavasti jo maanantaina, mutta älkää huoliko, kohti kuuluista Let's Play ei jää yhtään mihinkään. Mutta tämä siis tulee 26. päivä kaikille tätä kuuta 2019, ja tämä on Gameback, eli tämä maksaa 20€, ja nytten siis ainakin mä veikkaan, että se maksaa 20€, mutta nytten luetaan ensin tämän teksti, sit mä esittelen mitä Similuonissa tulee, ja tänään tulee vielä toinen video, jossa mä esittelen mitä rakennustilassa ja ostotilassa tulee. Tervetuloa Strangervilleen, näennäisen tavallinen maailma, jota verhoaa salaisuus. Katso miten se muuttuu, kun tunkeudut syvemmälle salaisuuden syövereihin, paljasta sen salaisuudet maailmalle ja ihastu sen hurmaavaan luonteeseen. Okei. Sitten on erikseen, että kyllä herra kersantti, nyt Simissä voi aloittaa uran armeijassa ja kohota Marshal 2. Oh my god, armeija. Okei. Hän voi myös valita peiteoperaatiotehtävät ja pitää silmällä epäilyttäviä tai vähemmän epäilyttäviä simejä. Okei, kuinka cool. Me voidaan olla armeijassa, okei. Älä jätä kiveäkään kääntämättä. Uuden Strangervillen salaisuustavoitteen valitsevat simit sukeltavat jännittävän tutkinnan pariin. Saako simisi selvitettyä, mikä kaupunki oikein vaivaa? Okei. Sitten tässä on salainen laboratorio. Paikallisten mukaan kaupungin väki alkoi käyttäytyä oudosti, kun salainen laboratorio rakennettiin. Ainoa tapa selvittää mysteeriä on ryhtyä tutkimaan sitä. Okei, tutki salainen laboratorio pohjaa myöten ja selvitä, mitä salaisuuden verhon takana odottaa. Oh my god, tässä tulee kyllä niin siistiä. Tässä alkaa siis uusi Let's Play meille. Okei, eli nyt me ollaan tässä Simin luonnissa ja mä ajattelin aloittaa tämän katsomalla uuden tavoitteen. Eli täällä on sijaintikohdassa tällainen kuin Strangervillen salaisuus. Strangervilleen kätkeytyy jokin synkkä salaisuus. Tämä sim haluaa selvittää, miksi kaupungin väki käyttäytyy oudosti. Okei, siistii. Katsotaan, onko tullut uutta piirrettä. Ei varmaan ole tullut. Okei, eli... tai mä en tiedä, mikä tää vainoharhainen. Killaris. Mistä tää vainoharhainen juttu on tullut? Miksi mä en oo huomannut tota? Mä en tiedä, onko toi uusi vai mistä on tullut, mutta no niin, Strangervillen salaisuus. Eli toi pitää laittaa Simille, jos haluaa alkaa tutkia sitä salaisuutta. Mut nyt katsotaan, mitä hiuksia on tullut. Eli miehille on 2 hiukset. Tällainen kunnon niinku vedetty tolleen muotoiltu hiukset. Musta tuntuu, että tää on jotain muotia, kun joillain on tälleen niinku kunnolla muotoiltu noi hiukset niinku tolleen. Mut okei, eli tällaiset. Nää väri... Mä en jotenkin yhtään tykkää tästä väristä. Tää väri on aina tosi outo, kun siinä menee aina tollasia sairaan outoja juttuja. Mut okei, näkistä, kun ton viiksetkin vaihtaa väriä. Nää on ihan kivat hiukset oikeastaan. Ihan siistit. Noi on silleen niinku tosi kiva, kun toi on silleen... Nää just sopii sille pukumiehelle, koska noi on tosi siistin näköiset hiukset. Ja otetaan tuolta noi viikset pois nytte. Mut okei, tollaset hiukset. Tähän mä voin kuvitella just jonkun puun, että on joku agenttiarmeijatyyppi. Sitten täällä on tällaiset rastahiukset. Nää on aika siistit itse asiassa. Tossa on tollasia niinku koruikin noissa rastoissa. Eli tällaiset. Tää voi siis olla joku sellainen... tutkijatyyppi tai jotain, joku laborantti tai jotain. Vitsi, nää punaiset näyttää jännältä. Vitsi, kun tulisi viininpunaiset hiukset, koska jotenkin olisi paljon kivempi saada jotkut viininpunaiset hiukset. Tää näyttää nyt oudolta, kyllä tää väri. Mut joo, aika siistit. Ihan hienot tommoset. Laitan sille nää armeijahiukset päähän. Armeijahiukset. Mä nimitän nää nyt armeijahiuksiksi. Okei, eli 2 hiukset tullut. Ei ollut tullut mitään partoja. Seuraava, mitä on tullut, on hattuja. Ja oh my god, kun on tällainen lentäjähattu. Kui siisti. Mä en tiedä, mihin tarkoitukseen tätä käytetään, mutta en tiedä. Tällainen kunnon pilotti. Onko se pilotti vai mikä niinku... Tällainen. Tää on ihan hieno, mutta en tiedä mihin tarkoitukseen tuota käytetään. Sitten on tällainen. Oh, tuossa tollasia reikiä. Okei. Tääkin on aika siisti. Mä en kyllä silleen hirveästi, ootte varmaan huomannut, että mä en oikeastaan paljon käytä mun simellä hattuja, mutta en mä silleen oikeastaan välitä hatuista, mutta nää on kyllä ihan kivan näköisiä. Mutta otan toi hattu pois. Sitten seuraava on asusteet. Ja täällä oli itse asiassa tullut kaulakoru, mutta se ei nyt näy, niin vaihdetaan vähän sun asuu. Mutta eli siis tollainen koru. Toi on aika kivan näköinen, että siinä on tollasia niinku kiviä, hiottuja kiviä. Toi on itse asiassa aika kivan näköinen. Tuossa on myös kivat värit. Ai, se on tollanen, että sinne menee niinku 2 narua tuolla takana. Tää musta väri on näistä ehkä kivoin. Uutta musiikkia.
uutta musiikkia. Oh my god, ainakin mun mielestä on uutta. Tää kuulostaa vähän joltain vampyyrimusalta, mutta tää on sellaista niinku stranger, niinku tällaista ihmeellistä musiikkia. Okei, ei oo tullut meikkiä, mutta sit katsotaan paidat ja oh my god, kattokaa nyt housui. Mä laitan tälle housu, ne on ihan sikahienot, mut okei. Eli katsotaan nämä paidat, mitä on tullut. Toi on siisti, kun toi on tollanen. Mä en tiedä, onko toi armeijakorun, mutta toi on vähän armeijakorun tapana. Mutta tällainen paita, okei, tää on ihan sairaan hieno. Tossa on kivat olkapäis, tai olkapäis, kyynärpäis, tommoset tota, jutut. Tuolla toi, eikö logo vaihtuu kans. Tää on kyllä kivan näköinen takki, tällainen. Ihan sairaan siisti. Sitten täällä on tällainen. Oi, tästä tulee ihan mieleen. Mä tiedän, siis nää on kivan näköisiä tällaiset. Varsinkin, kun tuolla on tällainen teepaita alla. Kiva saada välillä vähän erilaista. Musta tuntuu, että kun ennen mä en oo tykännyt pelaa miehillä, kun ei ollut niin kivoja vaatteet, mutta noi uudet housut on tosi kivat. Ja esimerkiksi tää. Tää näyttää tosi kivalta tällaiselta perusjantterilta. Okei, tää on kiva huppari. Sitten on tällainen, tästä mä en hirveästi tykkää, koska toi on tosi semmonen suora. No ehkä joku urheiluasu tai jotain, en mä tiedä, en mä kyllä tykkää tästä paidasta hirveästi, mutta tollanen suora paita. Sitten löytyy tällainen, tää on itse asiassa aika hieno, tällainen. Niin ja sit mä haluan sanoa tähän videolle sen, että vaikka niinku mä sain tän lisäosan ilmatteeksi, mulla ei siis niinku maksettu tästä mitään tai mitään, mut mä sain tän lisäosan ilmatteeksi, niin nämä kaikki on tottakai mun omia mielipiteitä ja kaikki mitä me sit niinku pelataan, sitä let's playtä ja kaikkea, niin sanon ihan rehelliset mielipiteet, ettei kukaan ole mulle silleen, että sinun pitää sanoa näin ja näin, joten kerron nyt rehellisen mielipiteen tästä lisäristä itse, mutta tää on ihan ok. Sit täällä on tällainen. Tästä tulee mieleen joku paita, mikä meillä on, mutta mä en tiedä mikä. Tää on muuten siistiä, kun on näitä uusia musiikkeja, mutta tässä on takan tollanen outo juttu. Okei, tästä löytyy tällaiset värit. Ihan semihiano. Sitten löytyy tällainen, hei tämän kanssa sopii tommonen koru. Tää on muuten aika jännä, kun tossa menee noin napit tolleen kireesti silleen, että toi on niinku napitettu tosta keskeltä. Aika mielenkiintoisen näköinen. Hei, tässä on kiva toi paita. Harmi, kun nyt tulee tätä vanhaa musaa. Olisi ollut kiva kuunnella vaan näitä uusia musiikkeja. Okei, sit seuraava paita on tällainen. Aika jännä. Onko toi niinku neuletta ja sit farkkuu? Mä en oo tällaista nähnyt. Ja sit siellä on vielä tommonen paitakin sisällä. Okei. Tää on itse asiassa aika hieno tää väri. Tästä mä tykkään. Ja toskin muuta menee tommonen karva juttu niinku tossa takissa. Okei. Sitten. Tästä tulee ihan joulumieleen tästä värivaihtoehdosta, ihan kun tuossa jotain joulukuusia ylhäällä väärinpäin tuli vaan mieleen. Jätetään tälle nyt vaikka tää, sit katsotaan nää housut, sen jälkeen katsotaan toi koko vartalo, mut siis nää farkut, mitä täällä on nyt päällä. Oh my god, koska musta tuntuu, että miehillä ei oo koskaan ollut mitään hienoja farkkuja, niin nää on ihan sairaan hienoja. Tossa menee toi vetoketjujuttukin tolleen, nää on ihan sikakivat, koska mä tykkään pillifarkuista. Noi menee pillifarkuista, onks tuolla vielä, joo, nilkat paljaana, okei, koska sehän on nykyään muotia, mut siis ihan sairaan hienot housut. Nää on mun niinku lempparit, varsinkin tää väri, harmi kun ei oo vielä niinku mustia, mut tää on tarpeeksi tumma mun makuun, niin tykkään kyllä tosi paljon noista. Sitten täällä on jotkut tällaiset housut, leveet lahkeet, vähän en tiedä, onks toi jos mä otan sulta nyt ton paidan pois. Joo, tossa on tollanen nappi juttu, herrat jästäs, sä oot laiha. Joo, olet erittäin laiha mies, noni. Eli siis tällaiset housut takaa tuolla. Okei, tää on vähän niinku joku, tulee mieleen juhlapuku tai joku, koska noin aika juhlallisen näkönen. Okei. Ja sitten, näitä mä en edes huomannut tästä pikkukuvasta. Siis tällaiset housut, missä menee noin tolleen kivan näköisesti. Cool, okei. Laitetaan nyt tuolla toi paita päälle. Eli tällaiset. Noi olisi ehkä vähän kivemmat, jos ne olisi vielä enemmän tiukemmat. Koska noi näyttää vähän sellaiset lörpöilt housuilta. Mutta no, ihan kivat. Mutta nää on kyllä silleen 5x5 housut tällä hetkellä. Sitten katsotaan vielä kengät. Eli on tullut bootsit. Noi näyttää jotain länkkäribootseilta. Kun niissä on nyt tähtiäkin ja silleen. Okei, tossa on tollanen. Näissä on kivat värit. Ihanaa, että on kans musta. Tää on kans ihan kivan näköinen. Okei, eli tällaiset. Nyt katsotaan meidän koko vartaloasut. Eli täällä on kaksi asua. Onks tää joku seriffi tai joku tutkija tai jotain, koska tästä on tullut. Siis tässä on koko vartaloasuna se asu, mikä tuolla oli, sille erikseen oli tää paita, mutta onks tossa nyt erilainen kuitenkin tommonen, mutta tää hetkonen. Tai tässä puvussa siis vähän samantapainen, mikä siellä oli siellä paita jutussa, mutta ei kuitenkaan ihan sama. Okei.
No ihan ok. Sitten löytyy hei tämmönen, oh my god, tämmönen tutkija-asu. Okei, tässä on vaan yksi väri, mutta siis tää näyttää siis joku laboratoriotyyppi tai jotain. Tuo on hieno, okei. Sitten katsotaan, ei ole tullut asusteita. Okei, eli tossa oli niinku nää, mitä oli tullut miehelle. Tää on gameback, niin tässä ei hirveesti tuu vaatteita. Tässä on uusi maailma ja kaikkea. Eli miehellä oli siinä noi kaikki jutut. Luultavasti mä katoin kaikki. Veikkaan, että olisiko tullut tatuointeja. Ei. Sitten itse asiassa voitais katsoa nää tyylit. Eli täällä on tämmönen joku aavikon viileystyyli. Okei, no tää on itse asiassa aika... Tässä on nää farkutkin. Tää itse asiassa on hieno tyyli. Ei ehkä ihan sovi tälle ehkiustyylille. Sitten on pölykulkija. Okei, sitten on tämmönen... Okei, oi vitsi, mitkä läpärit tuolla on laitettu. Vitsi, tää on hieno. Ihan sika hieno. Mä en itse oo niin hyvä yhdistää näitä asuja, mutta siis tää niinku sopii hyvin. Onko tässä vielä jotain jengin sydän? Okei, sitten täällä on tämmönen joku armeijatyyppi. Okei, no mut kuitenkin tässä oli nämä tyylijutut. Ihan kivan näköinen tyyli. Voitais laittaa tälle oikeestaan tää tyyli. Tää oli kivan näköinen. Laitaan toi. Okei, siistii. Okei, eli aloitetaan hiuksista. Siis nämä hiukset on niin kuin täydelliset. Jos me aloitan se mun let's play, niin ainakin äänestys näyttää siltä, että me aloitetaan naisella. Mutta nämä hiukset on ihan sairaan ihanat. Ihan sikakivat. Tykkään ihan sikana oikeasti. Nämä on niin nätit hiukset kyllä. Siis mä en muista milloin olisi ollut tämmöisiä jotain lettikampauksia. Tai siis niinku tällaisia. Mä en tiedä, onko koskaan ollut. Siis kun nytten muodissahan on, että silleen, että aika monet tytöt käyttää just niinku tälleen lettei. Niin nämä on ihan sika ihanat, koska nuo letit on niin täydelliset. Oh my god. Ja sitten tässä oli naiselle myös nämä samat rastahiukset, mitä niin kuin oli miehellekin. Joo, tällaiset. Nämä on myös kivat. Ja sitten tässä on yhdet eri hiukset naisille. Okei, mä en hirveästi tykkää lyhyistä hiuksista Simsissä, mutta en mä hirveästi näistäkään tykkää, mutta ihan tällaiset niinku perus. Tähän ehkä sopii just semmonen joku hattu päähän tai jotain. Testataanpas. Naisella oli tullut, naisella oli tullut kans samanlaiset. Tuolta tulee muuten vähän korvat läpi tuolta hiuksista, mutta naisella oli tullut nämä samat hatut, niin tämän hiustyylin kanssa ehkä sopii just joku tämmönen hattujuttu. Okei, jännä, että tossa menee noi korvat tolleen, kun laittaa hatun päähän, okei. Mut joo, naisella oli tullut siis nämä samat hatutkin, mut siis nämä hiukset oikeesti mä en kestä. Otetaan toi hattu nyt pois. Nää hiukset on niinku mun mielestä tosi kivat, näistä tykkään niin paljon. Okei, sit seuraava oli asusteet ja naisella on tullut kaksi korua, eli oli tullut tää koru, mikä oli miehilläkin. Eli sitten naisella on tullut kans tällainen koru, ja tää on ihan sairaan hieno. Tää näyttää joltain talismaanilta tai joltain, ihan sikahienon näköinen koru. Tässä on ihan sairaasti värivaihtoehtoja. Tää on kyllä tosi siistin näköinen, tällainen erilainen. Sitten katsotaan, harmi kun ei tullut korvakoru, jos ollut kiva, että olisi tullut korviksiinkin, mutta no eipä nyt silloin mitään väliä. Okei, eli siinä oli noi. Ja nyt katsotaan nämä asut, ja oh my god, naiselle tulee aina paljon enemmän siis niinku vaatteita. Tämähän oli se, mikä siinä niissä joissain kuvissakin oli, mitä oli otettu. Ja näissä on paljon enemmän värejäkin. Toi on muuten kiva, kun tossa menee keskellä tollanen, että ihoa näkyy. Mut siis oikeesti naissimeillä on aina paljon enemmän kaikkea. Niinku aina. Tai musta ainakin tuntuu siltä, että melkein aina naisilla on enemmän kaikkea. Tää on kiva paita. Tää on tosi nätti, koska tossa on olkapäätkin paljaana. Koska tollasiathan on muotia ainakin viime kesänä tai syksynä tai milloin ikinä olikaan. Sitten on tällainen paita. Okei, tää on siis, otetaanpas noi korut pois. Mä laitan korut pois, niin täältä lähti housut pois, okei. Laitetaan noi farkut, mitä tossa tulee tossa pelissä mukana. Oi. Okei, eli siis tää paita. Tästä on myös eri väreitä. Aika siisti. Tuolla näkyy näköjään rintsikotkin läpi tolleen. No joo, ihan hieno paita. Ei mitenkään niin kuin, välttämättä säväytä mua. Ehkä vähän jännä. Muuten tuossa menee tollanen, siis tääkin, tää alaosa on vähän tollanen erilainen. Okei, sitten löytyy tämmönen joku hapsu, joku tällainen paita. Okei, tää on vähän outo. Tuolla on muuten kivan näköinen paita alla tollanen. Mut siis nyt alkoi taas Tracerville musiikkeja. Okei, tää on ihan ok. Sitten meillä löytyy tällainen. Okei, tää on kivan näköinen. Tää on niinku tällainen niinku simppeli tai tämmönen. Tää on tosi laiha tää mun tyyppi. Mut joo, tää on kans kiva. Tää näyttää just joltain tutkijalta nyt tää paita ainakin. Näyttää kun tossa joku korsetti. Mut okei, tollanen. Sitten meillä on tällainen. Okei, aika jännä. Tuossa menee noin hihat tolleen auki. Tässä on aika paljon erilaisia vaatteita. Ja sitten tuossa on noin napitkin näköjään auki. Silleen napit kiinni, älä nyt heruttele siinä.
Tää on ihan kivan näköinen, tällainen erilainen paita. Mua ehkä vähän häiritsee, kun noi hihat on tolleen. Tässä on liukuvärejä. Siis nää liukuvärjätyt paidat on mun mielestä aina kivoja, mutta ei tossa aina olla kuin vaan. Okei, joo, tääkin. Vitsi, kun olisi mustavalkoinen liukuväri, jos se olisi hieno. Mut okei. Tää on kanski ihan kivan näköinen. Okei, eli tällaiset värivaihtoehdot. Sitten täällä on hei, oh my god, tää on hieno. Sitä näyttää just niinku juhla-asulta. Toi paita tuolla alla on todella hieno. Ihan sikahieno. Tai sitten joltain niinku, no en mä tiedä, ei välttis mikään tutkijatyyppi, koska ei niillä välttis napapaitaa saa olla, mutta tää on tosi kivan näköinen. Ihan sikahieno. Sitten löytyy tällainen vähän kireempi paita, tällainen kauluspaitamainen paita. Kauluspaitamainen paita, kyllä. Tästä löytyy kans kivat värivaihtoehdot. No niin, tossa on tollasetkin, okei. Sitten seuraava paita. Onko tossa niinku semmonen pitsijuttu päällä? Sitten toi on niinku off-shoulder periaatteessa. Toi on kivan näköinen paita. Voisi olla enemmän tommosia off-shoulder paitoja, koska ne on kivoja. Katsotaan nämä värit. Tää on aika erilainen. Toi on itse asiassa ihan hieno. Ei välttis tässä värissä, mutta siis joku niinku värinkaan ihan hieno paita. Sitten löytyy tällainen. Tossa on turtleneck tossa paidassa. Tää on niinku tällainen joku. Onko tossa niinku jotain helmiä tai jotain takana? Ja sit tossa on kauluspaita vielä tolleen. Okei, tää on erilainen. Ihan ok. Sitten katsotaan nämä housut, niin nää on nämä samat niinku mitä miehelläkin oli. Hei, hyvä, että tässä on tällainen normiväri kanssa, koska nyt tää mun mielestä sopii paljon paremmin. Esimerkiksi tää asu voisi olla ihan hieno. Sitten täällä on hei shortsit. Tossa on erikseen tommonen takana joku kukkajuttu. Okei, kukkashortsit. Nää on ihan kivat. Harmi vaan, että vielä ei oo kesä oikeesti, mutta ihan sairaan siistit. Kivat tuli myös niinku shortsit, ettei oo kaikkia pitkähihaisia. Siinä on kans hamekki. Okei, nää on nää samat housut, mitä oli miehelle. Okei, näistä mä en hirveesti tykkää. Jotenkin, en mä tiedä, siis tää ei mun mielestä näytä ihan hirveän hyvältä. Nää on tosi alhaalla nää housut. Näyttää silleen vähän kuin niinku meet kyyryyn, niin sun beba näkyy. Okei, sit seuraavat housut. Nää on sentään ylhäällä, niissä on vyö. Tuolla on hieno vyökin noissa housuissa. Sit noissa lahkeissakin on näköjään jotain tollasia koristeita. Okei, nää on ihan kivat. Sit löytyy hame. Tää varmaan sopii sen... Sopiikohan tää sen paidankaan? Mun on pakko testaa. Siis, okei, no ei sovi. Ei. Nope. Mä alus kelasin sinne, kun toskin on liukuvärjäystä, mutta okei. Tollanen liukuvärjäys. Tämmönen. Toi on ihan kiva hame, kun tossa on tällainen joku... Onks tossa niinku... Joo, vyötäröllä menee tommonen. Okei, toi on ihan ok. Mä en tiedä, mä en yleensä kyllä käytä myöskään pitkiä hameita, mutta on kans ihan kiva tämmönen. Ehkä niinku kuuvan ilman asu tällainen niinku hame. Sitten tulee nämä farkut. Mä en tiedä... Nää näytti ehkä vähän paremmalta silleen miehellä. Mä en tiedä, onko se vaan tää paita, kun tää näyttää nais tosi alhaalla. Mutta nää näytti miehen päälle ehkä vähän paremmalta nää housut. Mut on nää silti ihan kivat. Katoin, jos niinku mä ottaisin tän tyypin, niin mä en välttämättä ottaisi tälle kyllä ehkä noit housui. Koska tää paita on näistä hienoin. Mut toisaalta tän paidankaan ei olisi ihan ok. Tai tämmösen. No, en mä tiedä. No, tässä on nyt tää. Sit katsotaan, täällä oli kans tullut joku Onko se ranne koru vai kello? Toi taitaa olla joku koru. Oi, tossa on ihania tämmösiä värejä. Toi on kiva, kun toi aina vaihtuu silleen, niin kuin noi kaikki värit tossa. Oi, toi on tosi hieno tollanen koru. Sitten katsotaan, okei, naisella on tullut kahdet eri saappaat. Nää tais olla ne samat, mitä oli miehillä. Sitten on tullut erikseen tällaiset, missä on nää hienot korkkarit. Siis niinku, ja sit toi kärki menee tolleen eri lailla. Okei, nää on hienot. Nää on hienot kengät. Itse mä en oikeesti malta oottaa, että mä pääsen aloittaa sen Let's Playin. Ja sit vielä itse asiassa nää koko vartaloasut, eli mitä on tullut naiselle. Tää on aika mielenkiintoinen. Tossa on tollanen tosi söpö rusetti juttu tossa. Tässä on... mä en edes huomannut, että tossa on vyö tossa vyötärällä. Tää näyttää just niinku vanhanaikaiselta mun mielestä. Sitten on tullut kans tää tiedemiesasu ja... tommonen haalarihame, crop toppi tossa päällä. Tää on kivan näköinen, toi mekkokin muuten, mikä tossa on hieno, mutta hei, tästä mä tykkään. Toi on tosi erilainen. Tää on hieno. Okei. Hei, tää on ihana väri. Tääkin on tosi kiva.
Okei, tää on lemppari. Tää on siis lemppari, tää mekkojuttu. Sitten se on erikseen myös tällainen mekko. Tuolla menee tollanen ristiytty, siellä on jotkut napit. Toi on ihan kiva toi mekko, kun siinä menee toi halkio, tai se on, toi leikkaus on tommonen erilainen. Sitten tuolta tulee tuolta alhaaltakin pitsi, ja sitten tässäkin on pitsi. Tää näyttää vähän jotain yömekolta, toi yksi väri ainakin. Okei, sit mä teen tänne kans lapsen, katsotaan onks niille tullut jotain, on tullut. Teineillä on mun mielestä aina ihan samat noin jutut, eli ei katsota teinei, eli tämmönen paita. Okei, tää on nätti, ihanan näköinen paita. Tollanen, oi, nää värit on kyllä kivoja. Katsotaan kohta tuolta takaa, tos muuten tos edes vaihtuu aina tollanen kuvio, tai ei aina, mutta... Aa, täällä takan siis tällainen. Okei, aika erilainen, mitä yleensä. Tällainen. Aa, tää on hyvä, että tästä kans vaihtuu täältä takaa, koska mun mielestä tää kukkajuttu ei ole niin hieno, mutta nää on kyllä aika hienoja. Okei, tällainen paita on siis tullut. Sitten katsotaan tähän housut. Okei, miksi tää näyttää, että on tullut housuja, mutta ei ole tullut housuja. Okei, mä en tiedä. Sitten koko vartalo, okei, niitkään ei ole tullut. Mulla on varmaan, tiettekö te jostain muusta lisäristä, että mä en oo kattonut. Ei ole tullut asusteita, ei ole tullut kenkiä. Okei, eli lapselle oli siis tullut vaan paita, tai siis toi. Sitten katsotaan, ei kun niin, mä en katsonut hiuksia, olisiko tullut hiuksia. Ei ole tullut hiuksiakaan lapsille. Okei, näissä gamepäkeissä yleensä ei tule lapsille mitään, että yleensä tulee vaan niin kuin noille vanhemmille ja tälleen. Mutta okei, no katsotaan, jos mä vaihan tämän siis nyt tytöksi, niin onko tytölle tullut mitään sitten... Okei, tytöllä on tullut tää sama paita. Ei varmaan sit tullut mitään muuta. Tässä on nämä samat värit. Okei, toi oli vähän niinku tehty silleen tytölle ja pojalle. Okei, ja ei oo tullut siis niinku housui. Ei oo tullut noita. Okei, katsotaan, tässä on kyllä joku tällainen tyyli, mitä niinku on ideoinut, että voisi tulla tytölle. Oli niinku tollanen. Sitten katsotaan itse asiassa, mikä se tyyli pojalle olisi niinku tämän paidan kaa. Okei, eli pojalla ei ole tehty tyyliä edes. Okei, okei, no siinä oli toi. Sitten katsotaan, musta tuntuu, että Taaperoille ei ole tullut mitään. Tai en tiedä. Jos ne olisi ehtynyt tähän, niin varmaan ne olisi, mutta musta tuntuu, että ei ole tullut. Okei, Taaperoille ei ole tullut mitään. No nyt niin kuin jätetty tästä lisäristä pois. Okei, eli siis, ja mä nyt varmistan tämän asian. Mun mielestä teineillä on nämä ihan samat vaatteet. Eli miksi tämä nyt näyttää, että mä en olisi kattonut näitä? Kyllä mä oon kattonut noin jo. Okei, eli teineillä on nämä ihan samat vaatteet ja nämä kaikki. Mut joo, nyt me katsottiin nämä, mitä tässä Simin luonnissa tuli, ja mä toivon, että tykkäsitte tästä videosta. Jos ette ole nähnyt vielä rakennustila kautta ostotila videota, jos se on YouTubessa, niin menkää ihmeessä katsoa se. Ja painakaa ihmeessä peukut ylös, jos tämä on teidän mielestä mielenkiintoinen lisäosa. Kommentoikaa alle, mitä mieltä olitte näistä vaatteista, olisiko voinut olla jotain teidän mielestä enemmän. Mun mielestä ihan niinku ok määrä, ehkä vähän harmittaa, että lapsille ei hirveästi ollut kaikkea, mutta tää, no, kai, jos mä niinku nyt vertailen vähän silleen naisten ja miesten juttuja, niin mä enemmän tykkään kyllä näiden naisten vaatteista, ainakin tää mekko juttu, mutta mun mielestä ehkä ne farkut, ne hienot sopii ehkä enemmän tolle miehelle. Mutta me nähdään ensi videossa, toivottavasti tykkäsit tästä videosta, moi moi!